Kello on nyt 4. Äiti, mä tein se. Käytiin safkaa paikalliset pizzat. Pitäisikö niistä rolleja? Tähän tämmönen villikoe. Did you say that if we go inside we need to be there 2 hours? No en vittu ikinä on nähnyt. Kello on 7:07 yöllä, tiistai 19. toukokuuta. Mitä me tehdään Elias tähän aikaan yöllä? Tähän aikaan yöstä hereillä. Meillä on lähtökohta lentokentälle ja kohteena on Helsinki-Vantaan lentokenttä ja sieltä jatkamme sitten pääkohteeseen, nimittäin Roomaan. Ideana olisi tällainen parin yön reissu ja sen jälkeen sitten tulee vähän lisää yllätyksiä mukaan. Niitä ei kerrota vielä, mutta sehän selviää tässä sitten videoiden myötä, että mihinkä se meidän reitti johtaa. Mitäs me tästä edetään? Tosiaan lento lähtee 5:40 ja autolla pitäisi lähteä kentälle tuossa 4:30 ja tämän tunti vähän varoaikaa, kun ei tiedä, että monelta porukka on liikenteessä siihen aikaan kentällä. Auto sinne parkkiin viikoksi, koska viikon reissu. Toivottavasti päästään turvatarkastuksesta läpi, koska minulla on tykit ladattuna. Mitenkä meinas mestari, monelta ajattelit ensimmäisen ohrapirtelyn purasta? Heti kun se on mahdollista. Mahdollisimman pian. Joo, meillä on kumpikaan ikinä käyty Italiassa. Aina sinne on kyllä haluttanut mennä, mutta nytpä sitä pääsee. Ja viime reissusta onkin itellä. Viimeksi lensin marraskuussa. Viimeksi on itse käynyt ulkomailla marraskuussa. Ja silloin viimeksi lentänyt, niin kyllähän tämä on pitkästä aikaa ihan mukavaa. Tämmönen sessari ottaa työ alle. Ehdottomasti. Mullakin on jonkun verran siitä vierähtänyt, itse asiassa parikin vuotta, kun viimeksi käynyt kunnolla reissaamassa. Silloin ihan tuolla maailman toisella puolella, Mehikossa. Se oli semmoinen 5 päivän reissu, että siinä sai kyllä lentää, niin jäi lomailut vähän vähemmäksi. Mutta jospa nyt saisi ottaa ilo irti oikein kunnolla, niin katsotaan mitä se tuo tullessa. Kyllä. Nopeet jaffat vielä ennen kuin matka voi virallisesti alkaa. Eihän se muuten lähde käyntiin ilman kahvia. Niin, vaikka eihän tässä ole palvottu kun... No monelta sä heräsit tän näin. Tai eilen. Moneltahan se nyt oli. Varmaan joskus 11 aikaa. Ite heräsi 9:30 eilen. Ja kello on nyt 4 aamulla. On sitä heräämistä jonkun aikaa, mutta tunti 40 olisi vielä lennon lähtöä aikaa. Ja juon nää kaffet ja katellaan loput kamat, että on messissä. Juuri näin. Ja sitten lähdetään hipumaan tuonne Sotatantereelle. Jes, kuulostaa hyvältä. Löytyy, on passit voimassa ja kaikki. Herra lähti taas miljoonatta kertaa tarkistaa ovea. Ei helvetti. No oliko se lukos? Hyvä. Eiköhän lähet. Mistähän vittu se ikään tykkäsi? Ei oo muistikuvaa. Aletaan tässä lähestymään lentokenttää. Kuulostetaan ihan vitu innostuneelta tästä. Ihan vitu innostuneelta. Että päästään lentämään. Se oli tuolla se lentoasema. Sinä luki lentoasema. Mua jännittää ihan vituusti. Ekkaa kertaa lentämässä. Näinkö on? Joo. Kauhun kankiana. Kyllä. Sä vittu. Siis Väärin se velikö sä otti? Ei uskalla Tesla vieressä, on niin kallis. Missä? On se mies. Tuossa on tietyömaa kyltti. Saakohan tästä kävellä? I don't know, man.
Vasen, vasen, vasen. Siinä se on. Kato, pääsin läpi. Onneksi mulla ei mennyt mitään. Huomatta. Tilanne on se, että ollaan myös Rooman Kuniiseen pari tuntia ja sitten ollaan Italiassa. Nyt sitä on selvitty ensimmäiseen kohteeseen. Olemme astuneet mantereelle. Kyllä. Ja aika nopeahan tuota kotikulumilta vierähti. Seuraava plääni meillä on mennä junaan ja junalla sitten päästä tonne keskustaan. Paljon paremman näköistä kuin kotipuolessa. Ja heti tuli tällainen ulkomaan tuoksu. Se tuntuu aina mukavalta. Se on näin. Kello on tasan 10. Varmaan lähdetään käymään jo jossakin Vatikaanissa, että saadaan toinen maa tälle päivään jo pois alta. Kyllä, se olisi tänään pläänin. Ollaan junaan päästy ja odotellaan, että milloin tää lähtee. Tosiaan tämmönen sitten, tää meidän matka on tämmönen näköala. Pääsee vähän näkee maisemia. Joo, erittäin hyvin. Tästä näkee hyvin vähän. – 900 metriä tästä joutuu kävellä tästä asemalta. Joo, tää... Kumpaa sun pitää? Hemmetkä tää on iso. Suoraan. Tuolta vaan ulos ja oikealle kai. Täällä on ihan helkkari valoissa. Tervetuloa. Kämpästä löytyy heti kun tullaan suoraan sisään, tietenkin heitetään kengät siihen narikkaan, niin täältä löytyy heti tämmönen yllätys meille. Mikä se on? En kyllä tiedä mitä helvettiä, mutta... Ja se on alkoholia, joten... Kyllähän tämä tullaan tuomaan. Ehdottomasti. Se on tällainen pienehkö keittiö. Astioita löytyy jonkun verran ihan tarpeeksi 2 hengelle. Mutta niitä ei tulla käyttämään. Niitä ei tulla käyttämään todennäköisesti. Täällä on tämmönen, tänne mahtuisi vaikka minkälainen salakomero vaikka tulee omistajalle. Saako tonne valoja? Tässä on jotain kakkasia. Tässä on tällaisia vähän ehkä rymähkoja sohvia, punaisia. Jumo. Saatiin valoakin tänne. Jep. Mulla on itellä kämpillä 5 tollasta. Siirrytään ylöspäin. Täällä löytyi ihan niinku hotellin tyyliin sänky. Siinä oli pyykki. Mä kerkesin suihkussa jo käymään. On mennyt kutaan vierekkäin. Niin. Kukas tän varrauksen teki? Ei siitä enempää, niin siirrytään tänne. Yöllä jos tulee kusihätä, niin siinä on nopeasti mihin pääsee. Ja suihku on tollanen aika pienehkö, että mä kävin, niin päähän siinä kolisee kattoo, että ne on italialaiset vissiin vähän pienempiä. Sanoisinko, että overall tälleen niin kuin sijainti, hintalaatusuhde, ei paha. Eihän tämä nyt ole mikään niinku vientähemmistä tämä, että Onko tässä kuvaa vielä? Tässä puidaan sotasuunnitelmat ja asetuttaa aloilleen. Kyllä. Lähdetään etsimään sapuskaa jostain päin. Meillä ei mitään vitua hajua mihin me mennään. Siellä on lössiä. Oiskohan tää jostain kotoisin? Saaks tätä kinkkukebab majoneesia? No, nyt on käyty pizzat syömässä paikallisittain ja oli muuten oikeesti parempaa että Suomessa. Mitäs nyt? Meillä olisi tarvitsisi mennä metrolle Kyllä. ja mennä sillä Vatikaaniin ja mahdollisimman lähelle Vatikaania ja käydä näkemässä tuo Vatikaani paikan päällä. Ei me minnekään kierrokselle mennä tai rakennuksen sisälle, mutta pitää käydä pyörähtää siellä, että voi sanoa, että on käynyt siellä raja toisella puolella. Toisella puolella. Just näin. Yes. Lähdetään liikkeelle. Jep. Se on aika täynnä.
se on aika täynnä. Nyt ollaan metroon niinku pääsemässä. Ja nyt me ollaan metrossa. Me ajateltiin tuon Vatikaanin katsastamisen jälkeen, että käydään ehkä, jos keretään, jossakin pyörimässä kaupungilla. Ainakin jos löytää jotakin kauppoja. Huomispäivälle olisi sitten tarkoitus käydä tuo Kolosseumi katsastamassa ja ottaa sieltä vähän pätkää. Jep. Sitten jos jotakin shoppingin hommaa harrastaisi tuossa. Kelasitko sä sitä rolleeko? Joo, kyllä mä kelasin. Vilata vähän. Sitten vittu. Täällä on... Vatikaanissa. Ei olla vielä. Eikö? Ei. Tässä on joku hemo kävelykatu. Toi nyt se Paavin rakennus. Siellä se näkyy. Koitaan löytää tie sinne. Mikä tuossa on joku möykky tossa? On ihminen. Ei oo, kun se... Eikä tuo oikein ihminen. Menis töihin. Kävellä. Vittu, minä menen yli. Se on vitu moni jono. Ihan helvetin moni jono. Me varmaan jonottaa sen jonnekin sisään. Mutta me vaan mennään ineen. Täällä muuten jengi varmaan pöllii taas. Äiti, mä tein se. Ei oikein näy varmaan tuon lippu, mutta me ollaan virallisesti sisäpuolella. Kyllä. Maailman pienimmässä valtiossa. Hi guys, you wanna go inside the square, you don't need ticket to enter the square. Oh. The basilica, the line is free, but you have to spend 2 hours. Keep yapping, man. The people understand. Etkö edes nyt miettiä, että täällä ollaan? Maailman pienimmässä valtiossa. Kyllähän tää nyt on aivan helvetin hieno paikka. Katsoin nyt ulospäinkin kuitenkin toikin rakennus, niin onhan toi nyt helvetin hieno. On. Mä sain tähän videolle kyllä tämän koko paikan, mutta hei, me ollaan täällä nyt virallisesti. Mihinkä me ollaan saavuttu? Ei minimarketissa, mutta vähän isommassa. Onko tää sitten supermarketti? Tigre-niminen. Tultiin ihan kattelemaan täältä. Joo. Tää on vähän erilainen kuin perus Lidli Suomessa. Täällä on löytyy Haribo. Jos tästä jotain sitten näkkii ja tommoista ottais. Hei, tässä on tätä kamparia. Saatko tää jotain niinku ihan perus viinaa ostettua? Tää helvettiä. Musta tuntuu, että ei enää myyntikelpoinen tuote. Mihin sä iskit silmät? Tehdään tämmönen villikoe. Löysin tällaisen 3 euron viinin. Löytyy tuolta alahyllyn puolelta luonnollisesti. Olitko nää niinku viinimiehiä itse? Kyllä mä sanon, että mä oisin ehkä vähän viinimiehiä. Enemmän kuin kaljamiehiä. Enemmän kuin kaljamiehiä. Meikäläinen sitten taas ei oo yhtään viinimiehiä, mä oon enemmän kaljamiehiä. Kerropa vielä uudelleen speksit, mikä viini se oikein on? Muuta mä en tästä tiedäkään, kun siinä on sitä alkoholia. Ja mitä meiltä täältä löytyy? Est! Hammasharja, mikä oli unohtunut kotiin. Sitten tällainen. Sitten mennään itse päätuotteeseen. 1 pitkä heinekkeni, 3 tuuborkki. Priiseri ja vähän kyykky. Se selvästi haluaa. Mennään näin. Down. 1 bish! Äijä ties mitä mä myös haikain. Mä oon kiinni. Avaatko se paskaa?